No niin, eli nyt kuva. Kari Aalto, silloin kun lähditte sinne Euroviisuihin, niin ton dokumentin perusteella vaikutti siltä, että olitte vähän hämmennyksessännekin, kun te sitten voititte tämän Suomen kansinne. Joo, me voitettiin Suomen karsinta ja lähdettiin sinne Euroviisuihin ja siellä oli hauskaa ja kivaa, kun asuttiin samassa isossa hotellissa muiden Euroviisu-artistien kanssa ja nähtiin niitä joka päivä sekä hotellissa että sitten siellä esiintymispaikalla ja sitten se oli mainio, kun mä harrastan noita amerikkalaisia ja englantilaisia moottoripyöriä ja amerikkalaisia autoja ei mulla itsellä ole, mutta kavereilla on, niin se oli sellainen yksi mies, jolla on siellä Itävallassa harrikkaliike, niin se vei mut sen harrikkaliikkeeseen, ajelutti mua vesisateessa sen liikkeen harrikalla vähän matkaa. Sitten se tarjosi ruuan, kun oli tietysti kuvaajia mukana. Se tuli semmoisella isolla 6-7 hengen jenkkifarmari autolla meidät haken sieltä meidän hotelli ulkopiha edestä ja sitten ajettiin sinne liikkeeseen ja sitten paras oli, kun mä en ole ollut ulkomailla niin kuin huvipuistossa, joskus on ollut Ruotsissa mun äidin kanssa, mutta se oli silloin, kun mä olin ihan vauva ja tai en mä nyt enää vauvakaan ollut, mutta aika nuori. Niin, että pääsitte nyt huvipuistoon. Niin, se oli semmoinen kummitusjuna, mihin mut pakotettiin. Ja sitten se kummitusjunan vaunu oli semmoinen, että se vääntyili ja kääntyili puolelta toiselle. Ja hirviöt tuli ihan naama eteen. Ja sitten se lähti niin kuin yhtäkkiä menee ylöspäin ja sen jälkeen alaspäin ja meni ulkopihalle ja takaisin niin kuin sisätiloihin. Siihen kummitusjunahen kyllä mehenä ikinä. Se oli niin kauhea kokemus ja oltiin siellä tosiaan Euroviisuissa, mutta Ruotsi voitti sitten ne Euroviisut ja me hävittiin ne, mutta meillä oli siellä Kalliossa Helsingin kadun Piritorilla isot vastaanotto tervetuliaisvoittojuhlat takas Suomeen ja sitten lentokentälläkin, kun me tultiin sieltä Itävallasta, niin oli jo mua pari punkkarikaveria siellä lentokentällä vastassa, että se oli kanssa hauskaa ja kivaa. Sen verran sä oot Kangassalla ja Tampereella asunut joskus. Joo. Minkä ikäisenä se oli? Ja minkälaisia muistoja? Joo, jatka vaan. Mä synnyin vuonna 76, mulla on aina toukokuun 25. päivä syntymäpäivät ja sitten me asuttiin Kangasalla linturinteessä mun isän ja äidin kanssa ja sitten me paljon käytiin Tampereella Kangasalta ja Hämeenlinnasta ja se oli aivan mahtavan mainio niin kuin se Kangasalan koko alue niin kuin järvineen ja sitten se oli hieno se
Kangasalan niin kuin kirkon kylä, mikä oli siellä Kangasalalla, niin se oli tosi hieno ja mun isä ja äidin suku on niin kuin Tampereelta kotosi, että sen verran niin kuin tuttu kaupunki ja tietysti mullakin on täällä paljon tota, noin niin, noita prätkä- ja autokavereita täällä Tampereella, kun on noin fucking Freaks MC ja League MC ja Corona MC ja kaikkea muuta vastaavaa ja sitten tota, noin niin niillä on niitä jenkkiautoja ja brittimoottoripyöriä ja jenkkimoottoripyöriä ja silleen ja tuolla on käynyt tuolla Pirkkahallissa parina vuonna siinä Hot Rod and Rock'n'Roll nimisessä auto- ja moottoripyöränäyttelyssä ja Popeda on erittäin tuttu bändi. Mä oon jutellut Pate Mustajärven kaa monta kertaa ja Kostellon kaa monta kertaa ja mulla on Popedasta kertova kirja ja mulla on Paten kaikki soololevyt ja Popedan kaikki levyt, kun toi mun veljenvaimon veli, joka asuu Jyväskylässä, niin se on entinen Popeda roudari.